Biojätteen lajittelu kannattaa, koska silloin kaatopaikalle menee vähemmän mätänevää jätettä ja toisaalta biojätettä voidaan hyödyntää. Biojätteet kerätään erikseen ja jäteastiat tyhjennetään yleensä viikoittain. Keräyskierroksen jälkeen biojätekuorma punnitaan ja viedään kompostointilaitoksen purkupaikalle. Aluksi biojätteeseen sekoitetaan karkeaa haketta ja se murskataan. Murskattu biojäte kompostoituu paremmin ja seosaineella varmistetaan riittävä happipitoisuus massassa kompostoinnin aikana. Murskauksen jälkeen materiaali viedään moduuliin, joka on itse asiassa iso kompostori. Kompostoinnissa happea tarvitsevat mikroobit käyttävät biojätettä ravinnokseen ja tällöin myös massan lämpötila nousee. Moduulissa biojätettä kompostoidaan noin 3 viikkoa. Tämän jälkeen moduuli tyhjennetään ja kompostointia jatketaan isoissa aumoissa. Kompostointi kestää kaiken kaikkiaan noin 2 vuotta. Lopuksi materiaali seulotaan ja tutkitaan. Näin meillä on valmista biokompostimultaa käytettäväksi viherrakentamiseen. Hienoa, kun lajittelit biojätteet.